Tervetuloa taas uuteen videoon. Tässä videossa me näytetään 6 kuukauden tätä vitsin servua, mitä ollaan pelattu. Nyt me ollaan mun paikassa ja tää on hyvä paikka. Joo. Joo. Et sitten tuossa edes oli tommonen vitsin yksi. Tossa on Dukto. Eli missä Sorsa? Tossa on missä Sorsa. Sitten tossa on joku. Sitten tässä on yksi missä Sorsan kaveri. Menkää tilaa missä Sorsa, tilatkaa mun kanavaa, jos te haluatte nähdä tämmösiä videoita tulevaisuudessa, missä mä näytän vähän meissä. Joo. Tässä on Duk. Joo, sitten tää vähän lägittää, mut ei se varmaan niinku. Anteeksi lägityksestä. Varmaan ensi kerralla ei lägitä. Me äsken me oltiin tuolla missä Sorsan talossa, kuten näitte. Ja tää on vitsin joku linna, minkä joku missä Sorsan joku kaveri rakensi. Ja sit tässä on just muu missä Sorsan ravintola. Niin, joo. Sitten tässä oli ennen mun pikkuveljen talo, mut sitten me räjäytettiin se Miskankaan. Ei kun se ei oo Miska, se ei oo siis mun isoveli. Sen nimi ei oo Miska, mut sen nimi on mä en kerro sen nimen. No joskus. Se on missä Sorsa. Kiva, että seuraat mua. Jos te... Mä luulen, että mä saan 20 tilaajaspessu. Joo, että mä näytän tän. Joo. Et niinku... Tässä me ollaan just mun paikassa. Joo. Nyt tossa oli äsken ravintola. Et kato tää. Kato, tuossa on toinen salainen huone. Kato. Joo. Sitten siellä taulun takana on yksi salainen huone myöskin. Joo. Tosi. Nyt me ollaan taas mun paikassa. Sitten me ehkä lähetään. Tässä on missä Sorsa. Tässä on tää vittu laavafarmi. Sitten tässä on se linnan sisältö. Joo. Joo. Sitten tossa on portaali sinne vitsi paikkoihin, eri paikkoihin. Sieltä tämmönen kerralleen. Joo. Niinku. Tykkään tässä tyyppistä. Joo. 2 tykkäystä. Niin mä näytän mitä mä teen täällä yleensä ja rakentelen ja kaikkea semmoista. Mut niinku. Tässä oli jättimäinen sokeriruokofarmi. Moikka! Ensi jaksoon. Jo 30. Mä halusin 100 tilaajaa. Moikka! 2 tykkäys, niin mä näytän mitä mä teen. Moi moi!